minun silmäni näkivät, mitä sinä tuijotat. Joo niin, perkeleen Zoopis. Olet sinä Zoop, eli kyllä melkoinen mies. Voi. Minua naurattaa Facebookissa, kun sillä on niitä, aina niitä arvostele ulkonäköä. 4-10. Minä laitan chattiin jotain tämmösiä, että ne pitää jotta kirjoittaa sinne, niin sitten laittaa chattiin tota ulkona. Niin mullekin on tämmönen oma. Minä olen kehittänyt tämmösen oman, niin mitä tuommoisen kun pottu vetää se kullin pöyttä. No, että arvostelen makuun 4-10. Kun lipasso, niin kullimpia sitten saa arvostella maan 4-10. Arvostelepa, kun minä nyt tästä vähän niin pukko, että tuntemus 4-10. Joku kun sanoi, että kysyi, että voitko sinä olla asiallinen yhden videon ajan, no minäpä sanoin. Mitenkä asiallinen yhden olla nyt tämä videon ajan? Olemme nyt asiallinen yhden videon ajan. Perkele! Murta praaska! Mitä? Tääkin on paljon kysytty just, että mitä ajattelilo kokki, kun minä tiin videota, mitä ajattelilo sukulaiset ja mitä ajattelilo se jäseni. Jos minä nyt ihan suoraan sanon, niin minua ei kiinnosta pätkän vertaa, mitä ne ajattelee, että minä teen näitä omia juttuja, niin ja jos ei otta sukulasta häirittää, niin rupette vitun piehän minun puolesta. Minua ei nyt hirveästi niin sukulaset tai mitkä tahansa, niin ja suku on yleensä muuten niin pahin, että täysiä kyrpiähän ne on kaikki yleensä suvussa, että minua ei hirveästi nuo sukulaiset niin. Ihan hirveästi nuo sukulaiset kiinnostaa, että mitä? Turpa kiinni, minä teen video. No siellä tuossa jotta satana Jonna ja huutat. Video eli tommosen sieltä satana koulun Jonnajen pärinä tuota pihalta. Pottua siellä huutelivat perkele. Täällä on videota just. Videota on tuossa editoimassa. Koitan nyt tuossa tuommoista uutta ohjelmata. Corel Video Studio. Tää testata minkälainen on jo. Jos on hyvä, niin pitää sitten imuttua, eiku ostaa. Tarkoitin siis, että täytyy ostaa sitten, jos on hyvä. Täällä ei vareteta. Ei missään nimessä vare hommia, muistakaa se. Kaikesta täytyy maksaa. Kaikesta.